Kuvitella mie on niinku tavallaan keitsin pomo. Se soisi aina mulle. Mitä vittua? Sä oot vaan ajoit. Tiedätkö mitä? Ei siellä vittua enää laajua. Ei sille tarvii ratakista. Välillä liikkuu. Pohjanmaalla oli tää paikka. Älä potki. Voimaa! Sitten tää loppuu. Se et varmaan mulle pirkkaa tarjoa. En. Se on turpaa mulle vuosipotikaa. En, se naimisistikaa. Et on totistaja. Heitä niitä ruusun lehmiä, niin se on vaikea. Kato, hei, nyt se pussama pussama. Me mennään, kato, me sovitaan yhteen. Hei, linjaa. Oikein, joo. Ei, ei, ei,
Kolme viikkoa sen niitä nytkin.
taisi olla siinä nyt. Loppus koko soo. Montaako tää ollut hauskaa tänään? Aivan fantastista! Nyt tää loppu. Me! Loppukuvan. Joo. Ole hyvä. Me olemme Fight Club Finland. Ja tämä oli Snaggy Slam! Painit on nyt painittu. Seuraavan kerran meitä nähdään Snaggy Slam kiertueen viimeisessä osiossa. Sörnäistä Snaggy Slamissa 29.8. Ja tämän jälkeen 30. Rumble in Rauma. In Rauma! Ei hätää. Merchandise-pöytä vielä auki. Snacki on vielä auki. Edustamani Liasmasson puolesta. Kiitos!